Disney Pixarin Urhea. Elokuvateattereissa 24. elokuuta. Myös 3D:nä. Mulla on ilo päästä esittämään uuden Urhea-leffan 2 biisiä. On rakkaus kuin tähti kaukainen. Kotiin se opastaa tien näyttäen. Sitten, kun tyhjästä ilmestyi suurin karhu kaikista. Nahka täynnä kaatuneiden sotureiden aseita. Naama arvilla. Ja toinen silmä puhki. Vedin miekkani ja... Yksi isku ja miekka oli palasina. Ja crunch! Isän jalka meni poikki! Mun suosikki Disney-hahmo ehkä myös vähän vaihtelee fiiliksestä, mutta mä sanoisin, että Belle Kaunottaresta ja hirviöstä ja sit Ariel myös, kun se on niin ihana ja sillä on niin ihania lauluja. Ah, minä halusin kertoa tuo! Morduuta ei ole sen koommin nähty. Suosikkielokuvakin on aika paha sanoa, koska ne on vaan kaikki niin uskomattoman hyviä. Mut kyllä mä lähden edelleen sen Kauntari ja hirviö, pieni merenneito ja Aladdin ja Mulan ja Leijonakuningas ja ne jatkuu, mutta ei niitä voi pistää järjestykseen.